Ja tervetuloa jälleen Assassin's Creed Roguen pariin. Viime kerralla touhuttiin kaikkea jännää. Alright, täällä ollaan ja saa nähdä mitä käy. Oho, jotenkin taas ei oikein onnistu tää parkkouraus tässä. Täällä on muuten jossain timantti. Siellä. Tai siis pelitermein varallisuutta. Prosperity. Ja mä hakisin mielelläni ton arkun täältä. Heitham täällä uhkailee jotakuta. Ja aloitetaanpa tehtävä nimeltä Cares of Steel. Where is your boss? I'll never tell. She'll kill me. If you don't tell, he'll kill you. She's in that big mansion. The one with the gardens. Meniks siin silmään tota verta? Voi harmi. He didn't mention you had a hidden blade. You thought you were the only one? Well, yes, I suppose. Where did you get that? It was donated by the Brotherhood. See. Totta. Minkä takia me yhtäkkiä tapellaan näiden kanssa? Aina oli jotain rikollisia vissi. Ja jälleen Shay sanoi, että I make my own luck. Hei, onkos täällä jossain Adewale? Vai onko ihan väärässä? Minkä takia tää tyyppi oli äsken keltainen? Ja olinko mä jotenkin supernopea äsken, kun mä menin tosta läpi ja noi viholliset ei reagoinut mitenkään. Jes, kiva. Kivasti heitti sinä jonkunnäköisen takaperin volti. Yritetään uudestaan, mutta tällä kertaa hoidetaan tää koko piiritys. Ja mulla on näköjään... Sori, mulla on näköjään toi tussari käytössä. Aha. Ja jotenkin onnistuin kuolemaan tuolle salamurhaajalle.
ilmeisesti tää peli koittaa kertoa mulle, että sun pitäis mennä eteenpäin välittämättä näistä tyypeistä. Joten nyt kun sain tuo arku haettua, tehdään niin ja mennään eteenpäin. We have everything we need. Now, Chevalier will be expecting me. Hope. Bon voyage. Aika makea laskeutuminen. Siellä jossain oli arkku, mutta me ei vissiin nyt päästä hakemaan sitä hetkeä. Ai, mä luulin, että se joi jotain myrkkyä tai jotain, mutta sehän oli toi... Mikä nyt on antidote suomeksi? Vastamyrkkyä. Ja siinä taisi mennä jo valinnainen tavoite, kun mä kompuroin tuolla myrkkypilvissä. Muutenhan se olisi ollut varsin helppo. Vai olisiko? Sitten tuota noin niin kiva, että ilmoitatte, että mulla on 4000 puntaa. Se on erittäin mukava summa. No jos mä vaikka vaan en hengitä sun myrkkypilviäni. What is this? Poison. Slurs my heart. I have to move. Mistä sä tiedät, että se hidastaa sun sydämme? That's it. Moving. Keeps my heart beating. Aiva. Tai sit sä et vaan urheillut tarpeeksi ja sulla on huono kunto. Siellä olisi arkku ja joku salamurhaaja äijä mun perässä. Hoidellaan se muija siitä. Täällä on animuksen palanen. Tahdon sen. Menepäs nyt pois siitä, kiitos. Hienosti saatiin se mukaan ja täällä jossain on toivo. Tai hope, jos niin haluaa sanoa. Tässä on myös maailman surkein salamurhaaja. Näin. Siitä me ei enää päästä, voi harmi. Oltais voitu hakea toi ihme arkku tuolta. Ai siinähän se oli, miten mä missasin se. Aha, just. Ois pitänyt mennä tosta. Joo, mä oon vähän perässä, mutta niinku myrkyllä on vähän semmonen ikävä vaikutus, että se hidastaa mua.
Ja tuon äskeisen salamurhaajan vuoksi tää jäi vähän lyhyeksi tää mun etappi. Ei mun sua pitänyt kun toi muija. Ai sitä myrkky oli niinku tässäkin. No sehän on kiva. Tietenkään luoti ei vahingoita sitä, kun se on tietyn matkan päässä. Sillä jos ette huomannut, niin se olisi muuten osunut. Aivan. Sinähän voit selvitä luodista. Tuosta vaan, kun muut viholliset kuolee siihen. Ai, tässä on tämmönen juttu, että sun on pakko liikkua tai sä kuolet. Tulee mieleen se yksi leffa, missä on se... Olikohan se nyt Speed? Missä on se ihme bussi, jonka täytyy liikkua tai se räjähtää. Ja please, voisitko sä niinku... hetken olla aloillasi jossain. Ois pikkusen helpompi tähdätä. Vaikkei tässä kyllä mitään suurempaa hätää on. Aha. Joo. Joo. No nyt se meni musta ohi jo. Mä koitan laittaa Shane ampumaan sen, mut niinku se ei suostu, ellei mä teen näin. No, jälleen yksi. Salamurhaaja plakkarissa. You're late. Again, Shay. Hope. I didn't want to do this. I trained you to do this. I expected nothing less. Then why? To give Liam time to leave. Soon Chevalier will be on his way to the precursor site. Ja jostain syystä paljastat tämän kaiken minulle kuollessasi. Vaikka sodit sen aatteen puolesta, mitä nyt juuri koitit pelastaa äsken. You had so much potential. Miettikää, jos sen nimi olisi niinku suomeksi. Tuon muijan nimi olisi Toivo. Ripsin Peaches Toivo. Se oli semmonen muisto. Ei kauhean iloinen kyllä, mutta... muisto joka tapauksessa. Ja hei, kannetaan tää ruumis johonkin nyt, kun se on tässä. Meidän pitää haudata tää johonkin järkevään paikkaan. Oisko niinku vaikka toi laiva mitään? Oho! No. Kai toikin kelpaa. Siitä arkku. Ja sitten mietitään, että mites me saadaan toi animuksen palanen tuolta. Mä luulen kyllä, että meidän täytyisi mennä tohon... mikähän toi nyt on? Puiseen juttuun tuolla. Tai tohon oksalle. Täällä ylhäällä ei vissiin oo oikein mitään.
Ai niin, tämähän oli tää köysi. Mites kaukana tää on? Ei kuohon, mehän ollaan ilmeisesti menossa Pohjois-Amerikkaan. Joka on eri paikka jostain syystä kuin New York, näemmä. Captain has the wheel! Captain has the wheel! Atlantic again. Shay and the Templars are going after the assassin expedition. Go team! All sail, she'll take it! Ok. Sitten mennään perseeseen. Lukekaa, vaikka se on sen paikan nimi. Voi pojat, todella aikuista huumoria. Anchor ahoy! Anteeksi, juon vettä. Sitten vain, jos pojat olisi pikkusen lähemmäs ajanut, niin ei olisi tarvinnut käydä tuolla jorpakon pohjalla. No laws but our own. Master Cormac, to what do I owe the pleasure? I was stopping to restock my ship when I heard the talented Captain Cook was here. We have a word. At your service, as always. I'm looking for a man, Captain Louis-Joseph Gauthier, Chevalier de la Vérendrye. The explorer? I have heard of him and his illustrious family. I must see him. Ah, send him my regards. Or not. He sailed east a few days ago on a heading to Anticosti. Indeed. I would advise caution. Oh, I've been there before. Then? I bid you good fortune. I will be sailing past Conception Bay, should you require further assistance. Much obliged. Olipas se veljellinen kädenpuristus siinä äsken. The Grand Master is pleased, Shay, what you did in New York. Yeah, it's only a matter of time now before order is restored. New York was never orderly, Gist. With hope gone, perhaps. It couldn't have been easy for you, my lad, but you did what you had. Okei, sori, että keskeytän teidän juttelun, mutta pakko katsoa, että pääseekö sinne Antikostiin tuosta vain. Tosin, koska nyt on dialogia tässä näin, niin mä luulen, että kehittäjien idea on ollut, että me niinku ns. Manuaalisesti mentäis tonne. Cast my lot with the Templars. And we are glad you did, Shay. Who knows? Had you not, you might have found yourself at the end of Master Kenway's blade. Or yours. That's the spirit. Look, Shay, by killing Hope, you not only saved yourself and half of New York from the assassin's poisons, you also learned the path we must take next. Now our task is simple. Prevent a group of paper skull killers from destroying another city. All in a day's work. A long day, Gist. Not to be insensitive, sir, but what did you learn from the departed damsel? There may be an alternate route to the west! Jaha. Meiltä jäi nyt ilmeisesti jotain dialogia jälleen avaamatta. Koska me saavuttiin näin äkkiä tänne. Nyt me ei tiedä, mitä Shay oppi sieltä ihme muijalta. Dorwood would venture into such dangerous waters.
Alright. Sitten pitäisi löytää joidenkin lainsuojattomien pomo. Ja mitä luultavimmin, vetää sitä turpaan. Ja sisälle me voitais vaikka tämän puun kautta päästä, jooko? Joo. Juu, joo. Noni. Sitten ei vissiin pääse ylös. Kukas teistä on se paikan pääpomo? Ei vielä kukaan. Aha, sinä näet minut. Ja taas väärä tommonen nappi. Sori, painoin jälleen väärää nappia. Mä en millään muista, että tabista ei avaudu noi asevalikot. Viska taas tommonen dartti tonne ja kuka mut nyt näkee? Sinne meni pojat hoitelee mun vastuksen. Enkö mä tappanut sut jo? Ei kun niin joo, sehän oli se nukutusgranaatti, millä mä ammuin sua. Korjataan asia. Meillä on muuten valinnainen tavoite ihan mennyttä varmasti, mutta ei se haittaa. Mitä kiinnostaa vain tehtävän läpäiseminen? Sillä me olemme ADHD-sukupolvia. Mehän emme pikkutekijöitä, kuten valinnaisia tavoitteita jää nyhräämään. Ei vaan, kyllä mä näinä koitan tehdä silloin, kun on mahdollista. Mutta jos niinku käy näin, ettei ei oikein onnistu, niin sitten mä vaan jatkan eteenpäin, että en mä jää niitä yrittää uudestaan ja uudestaan. Okei. Takaisin Morriganille. Vaan mitä kautta? Täältä. Ja meillä oli uusi tavoite, älä tapaa yhtään vartijaa. Se ei ole kovin vaikeeta, kun ne on jo kaikki kuollut. Jos se olisi yhtään lähempänä, niin oltais ehkä voitu hyppää kannelle. Tosin se olisi voinut mahdollisesti tappaa meidät. Juu, ihan hetki ootatte nyt siellä.
Ei tässä ole mitään hätää. We must leave, Shay! Well, I have no argument for me. Set sails! Make haste! We're overmatched, sir! Meillä on täyteen kehitetty runko, joten ei tässä mitään hätää. Ja apureitakin saatiin. King George's men will take care of those pirates. We've got our own battles to fight. Tom, mä boksautin siksi, että tässä on animuksen palanen. All right, jo päästiin pakoon. Far closer escape than I'm comfortable with. But we have what we came for. Then we know where de la Vérandre's ships are headed? Not quite. But we have the means to find out. We'll need Cook to interpret these maps. Then we should set sail for the coast of Newfoundland. Okay. Pitäisikö vielä yksi tehtävä mennä vai? Vai mitä? Käydään kattoo se Newfoundlandia. Siis mikäli se ei vie kauhean kauaa. Ja sitten vois pistää taas katki. Ai niin, mulla on noita ihme puita ja kiviä ja metalleja sun muita. Katsotaan niitä pikkusen myöhemmin, jos me vaikka ei nyt tarvittaisi just niitä laivajuttuja. Mulla on vissiin siellä pankissakin aikamoinen summa. Pitäis näköjään sekin hakee. Kohde on laiva, joten tässä vaiheessa, kun ollaan vielä pikkusen matkan päässä, niin mä käyn kyllä siellä kapteenin hytissä. Ja napa taas vähän rahaa. Myydään meidän kargoa. Alright, ostetaan enemmän tykkejä. Kohta meillä on niitä niin paljon, ettei enää pysty enempää. Sitten tähän nostetaan nämä ihme jutut, mitä mä katsoin viime kerralla. Tätä me ei vielä saada. Jaa, me tarvittais vähän niinku kiveä kaikki. Paitsi näihin ihme... mitä nää nyt on? Varastoihin. Ostetaan parempi harppuuna ihan huvin vuoksi. Samoin parempi vene. Ja enemmän harppuunoita. Koska mä ajattelin, että tässä pelailussa voitais ehkä enemmän käydä kalassa ja metsällä verrattuna siihen Black Flagiin. Ja tämän laivan nimi on Morrigan. Se on Seitsemän meren suurin kauhu. Miksi meillä on kaksi eri lippua tuo? Toinen on Englannin ja toinen on jonkun muu. Ehkä ne vaihtelee niitä aina välillä. Let's get moving. Loose tops
Eli kerrataan vielä me. Oho, me käytettiin 70 000. Tai ollaan käytetty niinku pelin aikana. Niin, kerrataan vielä. Meillä on enemmän noita laitatykkejä. Ja tossa edessä joku paremmat tykit kans. Mut nyt mennään tehtävään nimeltään Cold Fire! Master Cormac, I didn't expect to see you again so soon. I found La Vérendrye's travel plans. But the devil used some kind of code. I can't figure it out. Maybe you'll have better luck. How strange. This is a very old cipher. I have seen it once before. I could draw you a map. Or you could accompany me. Help me find La Vérendrye. An urgent matter, then. Very well. We shall sail together again. I gather you have some history with our friend La Vérendrye? A history of instant loathing. I should have known not to trust my friends who embraced such a wretch. My goodness, what could this fellow have done to inspire such enmity? I know him only as one of a family of explorers, extending the boundaries of the known world. Jaa, minä tiedän hänet vain kusipäänä, joka oli kusipäinen jokaisessa mahdollisessa tilanteessa. Cannon fire, deep within the fog. Could it be the La Vérendrye? Perhaps. This is a secret expedition. They won't be keen to leave any witnesses to their voyage. Eli me jahdataan jotain porukkaa, joka yrittää matkata maille tuntemattomille. Selvä. They have us at a serious disadvantage. Siis onko ne tulossa mua vastaan vai? Joo, näköjään on. Sittenhän mun täytyy vastata tulevaan tulella. Näyttää vaan vähän pahalta noiden kestopisteet. Meillä on niinku paljon tykkejä, mut ne ei tee paljon vahinkoa. Jos meillä alkaa näyttää siltä, että homma sujuu huonosti, niin me käydään ryövään joku laiva. Onneksi me päivitettiin tuo meidän laivan runko, niin nämä on huomattavasti helpompia. Kyllä me nää nyt voitetaan ainakin, että ei mitään oikeeta hätää. Jos me jätetään tota napalmia, niin ne ei voi oikein kiertää ympyrää. Sinne hukkui yksi niistä. Tosin se oli niistä heikoin. Meillä on vaan kaksi puolikuntoista laivaa vihollisina.
Tosin meidän omassa kestossa ei ole mitään kauheata hurraamista. Mutta katsokaas tätä, pojat. Tein tämmösen tempun, että hukutan teidän laiva. Ainakin toivottavasti meillä ei ole kauheasti enää oikeasti kestoa. Ajetaan sitä kylkeen. Noin. Ja me ei voida oikein niinku ryöstää niitä jostain syystä. Hyvä, että aaltoilee tämän verran, niin noiden ammukset hukkuu. Ja näin. Hieno finisher. Oho, se yrittää tulla kylkeen. Vai yrittääkö? En tiedä, mutta se hukkuu. Ja niin me voitimme. Vai? It's an ambush! Steady the ship! Where are they? They're within mortar range, that's all I know. Ahaa, vinkkeli vinkkeli, käytä mörsseriä. Mitäs mun käytännössä pitää tehdä? Siellähän ne on. Gerfort. Vau, lisää laivatappeluita. Hitto, jos oltais oltu ovelia, niin toi jäävuori olisi voinut vahingoittaa niitä. En oo kyllä varma, tekikö se just niin, mutta... pitää olla pikkusen varovainen. Sillä on vähän enemmän kestoa kuin normaalilaivalla. Ja aika järjettömät tykitelleen sanois. Etkä tuu kylkeen, me pois. Ei kai se nyt pakoon lähe. Ei se ainakaan lähemmässä ole tulossa, niin... vähän siltä näyttäisi. Aa, nyt se tulee takas. Etkä iske kylkeen, ettuu, me pois. Me ollaankin ovelia. Ja heitellään tuommoista napalmia sen päälle. Se teki yllättävän paljon vahinkoa. Joko mä oon vaan kehittynyt näissä laivataisteluissa, tai sitten tää on aika helppo. Joo, area is not available. Mutta mä en nyt oikein voi
sille mitään, jos mä ajaudun vähän sivulla. Se taas tulee kylkeen sieltä. Mutta meillä on edelleen palotynnyreitä. Tai mitä liian napalmia nyt olikaan. Hei, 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 hei. Ette yhtään desynkronoi meitä nyt. Haista peli. Ei. Ei. Me mennään takas, mutta mitään desynkronointia ei nyt tapahdu ollenkaan. Ja se laiva on ihan pian entinen. Oi, ei hukuteta sitä. Ja ylläri pylläri pitää tappaa Delaveren Dry, jonka nimeä en osaa vieläkään lausua. Kanunan kuula ei näköjään tapa sitä. Joo, mennään vaan suosiolla sinne laivaan ja mestataan kyseinen tyyppi. Ei, väärä henkilö. Tää onnistuuhan se näköjään noinkin. So, cabbage farmer, are you still convinced the Templars are right? Convinced to the end. Ai, mä luulin, että se iskee sille puukolle vielä sitä vatsaa. You bastard! Achilles and Liam have already headed north! Hope was right. I do make a good distraction. Ai, se vaan visko sen tolleen laidan yli. Nice. Thanks for your help, Captain Cook. You're welcome, Captain Cormac. Sailing with you is certainly, interesting. Well, trouble does seem to find us, it's true. Tell me the truth. Are you fellows with a larger organization? The Board of Admiralty. You take your orders directly from His Majesty, don't you? We couldn't tell you, even if we were. You should have these maps. The La Vérendrye won't need them anymore. We'll contact you in regards to sponsoring future voyages, Captain. Eiks Captain Cook ollut se, joka meni tonne Australiaan? Jotenkin muistelisin näin. Mission complete. Do not take any damage. Oliko se siinä niinku tappeluaikana, ettei saanut ottaa vahinkoa? Ihan varmasti oli, koska laivataistot meni vähän eri lailla. Mutta siinä oli jo 3 tehtävää, joten kiitos, että katsoit. Muistakaa tykkäillä ja tilailla. Ja se olisi mun puolestaan morjens.